ruuat mukaan kahvelalle. Me tullaan mukaan seuraamaan tätä uutta videota. Mä lähden nyt Ronttapuistoon tämmönen leipomaan. Let's go! Ihan on kirkasta. Eiliseltä oli jäänyt yksi mud cake, jota mä en yksinään viitin laittaa tiskiin, niin maistetaan. Tää on just semmosen täydellisen raaka sisältä. Mä laitoin äsken tossa vitriinin kuntoon. Siellä on mangojuustokakkuu ja valkosuklaajuustokakkuu omenapiirasta. Sitten raparperipiirasta tuolla takana. Ja sit paakleita, joita mä pääsen kohta täyttää lisää, kunhan nyt tulee uunista uudet. Ja kahvinkeitin tonne tiskin taakse on valmiiksi. Mehän jouduttiin tuomaan meidän omasta kotoa toi kahvinkeitin tänne. Koska tää kahvinkeitti, mikä täällä on, niin siinä on kaksi noita levyä. Tää ja tää. Jossain vaiheessa Jaakob tajus, että toi toinen levy polttaa sulakkeita. Eli se on niinku joku oikosulku siinä. Se on rikki, joten me ei voida käyttää toista puolta tosta. Ja me ei pärjätä täällä yhdellä kahvinkeittimellä, niin siksi meidän piti tuoda toi meidän oma kahvinkeitin tänne. Mut mä luulen, että me tää kesä pärjätään hyvin näin. Ja ensi vuonna sitten kokonaan uusi kahvinkeitin, semmonen iso. Mut joo, mäpä menen nyt paistelemaan pullia, kello alkaa olla ja melkein 9:30.
kynttiläinen kävi kysymässä, että olisiko mahdollista saada tälle päivälle savusauna. Niin kysyä. Pitäisikö sitä harjoitella lämmittää? Joo. Mä kävin Ritalta varastaa tän kameran tosta Ronttopuistosta äsken ja mä tulin tähän meidän uimarannalta Varirantaan, tai sen niminen paikka. Tää on siis yleinen uimaranta täällä, mut sit tässä on tämmönen mökki, missä on sauna, keittiöt ja ihan niinku tilat. Mulla ei ole avaimia tällä kertaa, mutta tästä vähän näkyy, mutta on tosi kiva. Tuolta löytyy iso sauna ja suihkut ja vessat. Tästä löytyy keittiö. Niin he kysyivät meiltä, että olisiko meillä kiinnostusta tää ottaa itsellemme käyttöön, niin vuokrata tätä. Niin mä sanottiin, että totta kai, tää on ihan sikahieno paikka. Tälle ei ole käyttöä hirveästi, niin me ajateltiin nyt, että me ruvetaan tätä vuokrailemaan tässä. Mä voin joskus näyttää vähän paremmin, mutta mulla on tosi kiire aikataulu itellä. Mutta siis täällä on beach-kentät, sit täällä on kaikkia lasten leikkipuisto. Me ollaan käyty täällä lukuisia kertoja meidän lasten kanssa leikkimässä. Ja sit tässä on tämmönen uimaranta viimeisen päälle. Ja grillikodat löytyy. Ja siis tästä on 4 kilometriä meidän kahvilan matkaa, joten ei oo onneksi pitkä matkakaan. Mutta tää on ihan älyttömän hieno paikka ja siisti mahdollisuus, että pääsee tämmöstä niinku vuokraamaan ja meidän mökkien lisäksi, koska meillä omat mökit aika useasti täynnä niinku tällä hetkelläkin. Ja tässä on matonpesupaikka myöskin. Se on ilmanen. Tää on ihan älyttömän hieno paikka, mutta mua harmittaa, että tää on niin vähän sillä käytöllä tää paikka, koska tähän on panostettu ihan älyttömästi. Tuo beach-kenttä, niin tuo on niinku meillä on ollut tosi kovassa käytössä. Sitten täällä on niinku myöskin vessat. Ja sit tuossa niinku on se sauna. Laita viestiä tai ota yhteyttä sähköpostilla tai soita Ronttopuiston numeroon, niin on mahdollista vuokrata tää itelle käyttöön. Tää on ihan tässä meidän Ronttopuiston vieressä. Mut täällä niinku lapset kyllä viihtyy muutamankin päivän niinku vaan pihalla oikeestaan. Ei tarvii sisällä edes olla. Nää leikkipuistot on niin kivaa. Ja sit tossa on tuo uimaranta, niin tuon mä en kehtä mennä lähemmäs, kun siellä on ihmisiä, mutta siis se on tosi matala pitkälle asti, niin on lapsiystävällinen. Ja sitten tuossa on pitkä laituri myöskin. Mä tulin tälleen tosi pikaisesti tän näyttämään, koska mulla on itellä niin kiire aikataulu tällä hetkellä. Mä yritän parhaani. Mutta mä lähden nyt takas kaupilaan. Sinne päin, mulla on lapset kyydissä. Mutta joo, tämmönen niinku uusi portti on auennut kahvilaan. Tää on tosi iso juttu. Me käytiin eilen siis sopimassa näiden pitäjien kanssa, ketkä tässä on asiasta. Ja jotenkin me ollaan tästä ite niin innoissaan. Koska tää on oikeesti tosi hieno paikka. Tässä ainut vaan kun tähän tulee majoittumaan, niin sit kun tää on yleinen uimaranta, niin tätä ei saa yksityiskäyttöön. Mutta se ei kyllä... Ainakaan itse ajattelin, jos itse tulisi tänne, niin ei mua haittaisi, koska ei täällä iltasi oo porukkaa. Ellei ole superhelle, niin saattaa olla jotain uimareita tossa, mutta on niin vähällä käytöllä, että täällä ei ole porukka. Nyt on harvinaista. Tää on siis ihan tässä meidän kahvilan läheisyydessä. Ei todellakaan ole pitkä matka. Itse niin innoissaan, koska me joudutaan niin paljon myöskin peruuttamaan mökkiläisiä, koska meillä itsellä riitä tilaa, niin sitten meillä on myös tuo mahdollisuus, että me voidaan tuonne majoittaa ihmisiä. Ja mä en tiedä, tietääkö moni, mutta tässä on... mikä tää nyt niinku on? Kanava, siis, niin joo, kanava. Niin tää on, mitä ilmeisemmin nyt muistelen oikein, tää on Suomen isoin kanava. Ja tästä on 3 kilometriä meidän kahvilaan matkaa. Mä tulin just tähän kahvilaan ja mua ajoi ambulanssi matkalla vastaan. Pillit päällä, niin mä rupesin miettimään, mitä ihmettä on tapahtunut, mutta täällä on ambulanssit. Mä tulin tuomaan ritaa tämän kameran tänne, mutta siis täällä oli tapahtunut pieni aksidentti koiran ja lapsen välille. Rita on ihan paniikissa täällä. Näin 2 tuntia myöhemmin, niin minä ja Rita vaihdettiin paikkoja ja Rita ei kerennyt kuvata mitään, täällä oli niin kiire. Rita oikeastaan tänään hoitanut tämän kaikista kiireellisimmän ajan.
tuolla oli autoja piha täynnä. Siis kirjaimellisesti ollut siis koko päivän. Ja kello on tällä hetkellä 4. Nyt on vähän hiljentynyt. Just sopivasti kun mä tulin. Mulla on rentotyövuoro. Nää pitää aina laittaa tälleen siististi tähän. Jorita keren laittamaan. Täällä näyttää, tänne istutettiin tänään lohta tuohon alalampeen ja ylälampeen myöskin. Niin on kalastajia varmasti tänä illalla paljon. Mut toki tänään on niin lämmin keli, niin kalastajat ehkä vähän säikkyy tulla. Mutta joo, ensimmäinen semmonen tilanne kävi siis tänään täällä kahvilassa. Ja mua jotenkin, mun on koko ajan se asia mielessä jotenkin, varsinkin Ritalla, kun siis auttoi siltä on jääpaloja ja kaikkea mahdollista. Se koira kirjaimellisesti kävi sen kimppuun. Säälittää niin paljon lapsen puolesta. Mutta tuo on ihan sikakiva, kun nuo mökit on täynnä tällä hetkellä. Ja sit tuolla on semmonen... tuolla on yhdet asiakkaat, jotka on käynyt tässä monta kertaa, niin mä oon vähän niinku tutustunut niihin ja ne on ihan sikahyviä tyyppejä. Niin mukavaa tutustua uusiin ihmisiin. Asiakkaat tuossa sisällä, niin käydään vähän trimmaamassa pihoja. Hetken kerkeen, ennen kuin tulee seuraavat asiakkaat sisään. Kello on 7 ja mä oon tästä tylsää, koska muutama asiakas on käynyt, mutta ei mitenkään erityisen paljon. Niin mä ajattelin ruveta nyt siivottaa terassia. Tuo on toi meidän terassimoppi. Mitä pitää silloin tällöin käydä putsailemassa? Pari, kolme, neljä kertaa kesässä. Nää on näitä NS-paskahommia, jotka kuuluu mulle. Ai herranjumala, mä oon ottanut laittaa saunan päälle. Asiakkaat menee kohta saunaan. Nyt mä käyn nopeasti tuon saunan päälle, et se ei jää enää. Asiakas tuli yhtäkkiä sisään, niin mä joudun juoksemaan tänne. Ja unohin kameran tietenkin tuonne saunaan. Mä palkkasin Ritaan pikkuveljen leikkaa ruohot tänne. Mä just tällä rupesin imuroimaan, kello vähän yli 7. Just otin päivän nollauksen tähän väliin. Tässä on kaikki tämän toi myynyt. Mutta siis nyt mä lähden tänne Ritaan vanhempien luokse. Ritaan. Oiks mua vain? On, mulla ei tuletikin taskuun. Mut joo, nyt lähdetään sinne.